Siis miksi tää musiikki soi vielä? I can't hear anything. Hetkinen! Etkä sä vaan yritä kusettaa mua! Yritit! Homojäkkä. Ah niin joo, se veti mun öljyt pois. Nyt on parempi. Mitä? Mitä? Missä? Mitä? Mitä? Mistä vitusta tää tuli? Ah! Darkness Talk, Morsos Talks the hallway. Ei se nähnyt, mä menin kaappiin. Vitu puusilmä. Tällä henkilöllä on selvästi puurankoja kaapissa.